No niin. Sitten kengät siksi aikaa tähän, ettei kolise. Täältä. Eikö missä se on se vaikka? Oliko se täällä? Katsotaan. Mitä täältä löytyy? Ei se kyllä tänään se vaikutus. Mihin se hellu meni? Meni tosta. Oota. Hellu. Missä ne on ne? Ei tossa on ne. Ei tossa. Vittu siellä huoneessa. Ai jaa. Minä kuulin. Huoneessa käytetyt vaipat. Onhan siinä niitä. Näköjään mä vien. Mä pakko olla tuossa päin. Palo. Sitä palo. Mun täytyy tuoda pimeällä. Niin. Tuntuu korvissa perkeleitä jätkiä taas vaan. Siitä perkeleen huossa. Oi, siinä pitempä on. Ei. Mahdoton. No sekin vielä. Nyt on persillä. Kaadetaanko se vaipparoskis sun niskaa? Tää. Kaadetaanko vaipparoskis sun niskaa? Saatana, nyt mennään vähän liian pitkälle kuule. Toisella vittu tommonen vieressä vittu kautta. Ja vittu, toisella kohtuulla vittu. Minkä takia sulla on vaippa takataskussa ja purjo perseessä? Niin, kerropa se. Mitä vittu? Helvettiä. Mitä tää tekee tuolla? Ja mitä se vaippa sun takataskusta? No vaippa. Käytetty vaippa. Käytetty. Mitä vittu? Ei jumalauta. Vaippa. No en todellakaan ai. No sun omia No ei jätöksiä. todellakaan oo minun vitun jätöksiä. Minä vittu niin otti. Joo, täällä on tossa nyt mennä vähän sekapane ottamaan vähän lepiäni. Ota nyt toi purjo kainaloon. Riitteri, muista kun mä joskus sanoin, että on kosto elää. Kostoelä. Mä voin kertoa, että mulla on sormiväreä tuo sit vielä. Että haluatko jatkaa unia? En minä nukaa tähän. Mä lähden kohta hakemaan ton juomisen ja... Niin. Hyvää huomenta. Kello on 10 maanantai-aamu. Vittu, kaikki vaan tuijottaa tänne. Ihan kun mä olisin joku saatana peikko, joka on juuri tullut maahan. No siltä sä näytät. 2 tunnin päästä lähtee juna. Sehän on vasta illata. Vittu. Niin on vähän aikaa, mitä vittu on oikein.